Very good morning, dearest friends. Oikein hyvää huomenta, rakkaat ystävät, and warmly welcome into our Ask project and this morning's meditation, which is that we are meditating the reappearance of the Christ and the preparations for that. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän aamun mietiskelyyn keskittäydymme Kristuksen jälleen tulemiseen ja sen valmistamisen avustamiseen mietiskelyn taholta. We read again from the book Reappearance of the Christ. Luemme jälleen kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen, and again chapter 3, World Expectancy, ja luvusta 3 maailman odotus. We are seeming to read now with Michael a little bit the same text, but because when Michael is reading and elaborating, he does not have English, so we will repeat again. Me toistamme ikään kuin samoja asioita nyt Michaelin kanssa, koska hän ei sitten suomea siinä puhu, niin nyt käytämme tämän hetken ja menemme uudelleen kertaamme asioita. And from the page 49, sivulta 49. Belief in his coming, the coming of the Christ, is basic in the human consciousness. Usko hänen tulemisestaan on perustavanlaatuinen usko ihmisten tietoisuudessa. How he will come and in what manner is not yet stated. Sitä kuinka ja millä tavalla hän tulee ei ole vielä ratkaistu. The exact moment has not yet arrived, nor has the method of his appearance been determined. Täsmällinen hetki ei ole vielä koittanut eikä hänen ilmestymisensä menetelmää ole vielä määritelty. The factual nature of the two earlier and preparatory moves already made by the hierarchy under his direction. Ne 2 aikaisempaa valmistavaa liikettä, jotka hierarkia on hänen ohjauksessaan tehnyt, are the guarantee that he will come and that he
and that when he does, mankind will be ready. Ovat takuna, että kun hän tulee, ihmiskunta tulee olemaan valmis. Let us summarize certain aspects of the work he set in motion 2000 years ago, because they hold the clue to his future work. Kootkamme yhteen eräitä aspekteja työstä, jonka hän pani alkuun 2000 vuotta sitten, koska ne antavat johtolangan hänen tulevaan työhönsä. Some of it is well known to you, for it has been emphasized by the world faiths and particularly by teachers of the Christian faith. Eräät niistä ovat teille hyvin tuttuja, sillä maailman uskonnot ja erityisesti kristinuskon opettajat ovat korostaneet niitä. But all of them have made his work appear difficult for man to grasp. Mutta he kaikki ovat saaneet hänen työnsä näyttämään vaikeasti käsiteltävältä. And the undue emphasis laid upon his divinity, an emphasis which he himself never made, has made it appear. Ja hänen jumaluutensa liiallinen korostaminen, jota hän ei itse milloinkaan tehnyt, on saanut näyttämään. That he and he only and no one else could possibly do the same works. Että hän ja vain hän eikä kukaan muu voisi mahdollisesti tehdä samoja tekoja. Theologians have forgotten that he himself stated that greater things shall ye do, because I go unto my Father. Teologit ovat unohtaneet, että hän itse sanoi, te tulette tekemään suurempia tekoja, koska minä menen isäni tyköön. He here indicates that this passing to the Father's house would result in such an inflow of spiritual strength. Tässä hän viittasi siihen, että hän siirtymisensä isän kotiin aiheuttaisi ihmisille sellaisen henkisen voiman, insight and creative accomplishment for man, that their deeds would surpass his, syvän ymmärtämyksen ja luomiskyvyn vuodatuksen, että hänen tekonsa ylittäisivät hänen tekonsa. Because of the distortion of his teaching and its remote relation to man, we have not yet done those greater things. Koska hänen opetuksensa ovat vääristyneet ja etääntyneet ihmisestä, me emme ole vieläkään tehneet noita suurempia tekoja. Someday we assuredly will, and along certain lines we already have. Jonakin päivänä me varmasti tulemme niitä tekemään ja eräällä suunnilla olemme jo tehneetkin. Let me relate some of the things he did, which we can do and which he will aid. Sallikaa minun kertoa erästä hänen tekemistään asioista, joita myös me voimme tehdä ja joista hän tulee meitä auttamaan. One, for the first time in human history, the love of God was embodied in a man, and Christ inaugurated the era of love. Kristus aloitti rakkauden aikakauden ja ensimmäistä kertaa ihmisen historiassa Jumalan rakkaus kehollistui ihmisessä. Let us really take that in. So the first time when he was here, he inaugurated the era of love. Silloin kun Kristus oli täällä, hän aloitti tuon uuden rakkauden maailmankauden. And it was the first time when the love of God was embodied in a human being. Ja ensimmäistä kertaa ihmisolennossa ruumiillistui, kehollistui rakkaus. The first time also was that he was able to implement in Gethsemane the will of God. Ja myöskin se oli, että Getsemanessa hän pystyi ensimmäistä kertaa kutsumaan tai ilmentämään Jumalan tahtoa.
But now we just concentrate upon the love. Nyt keskittäydymme rakkauteen. That expression of divine love is still in the making. Tuon jumalallisen rakkauden ilmaus on yhä kehittymässä. The world is not yet full of love, and few there are who understand the true meaning of the word. Maailma ei ole vieläkään täynnä rakkautta, ja vain harvat ymmärtävät sanan todellisen merkityksen. So we will stop here. Tähän lopetamme. But we can take that into our seed thought. Voimme ottaa tuon avain ajatukseksi itsellemme. Do we understand, or do I understand what love really is? There are so many songs about love. I just remember one of the words in one song. I want to know what love really is. Eräs kappale, ihmisillä on paljon rakkaudesta olevia lauluja yhdessä. Juuri on tämä näin, että haluan tietää, mitä rakkaus todella on. It is the purpose for all of us to really learn to know what love really is, and to that is somehow very deeply and mysteriously hidden the sign Capricorn. Ja tuohon etsintään hyvin mysteerisesti on kätkettynä kauriin merkki. Thus Capricorn is that time when the Christ, the sun gods, always will be born. Tuo on se merkki, jossa aurinkojumalat aina syntyvät. Excuse me. And when you look the creative hierarchies, it is the Capricorn who goes even lower than its normal status is. Ja luovissa hierarkioissa kauriin hierarkia menee alemmaksi kuin sen status antaisi ilmentää. So there is deep mystery related to love, and one of the key things is humility. Ja kauriissa avautuu tuo syvä ymmärrys rakkauteen, ja yksi avainsanoista on nöyryys. And we remember that Capricorn opens the way to hierarchy. Ja muistamme, että kauris avaa tien hierarkiaan. So we keep these deep ideas within. Pidämme nämä syvät ideat itsessämme in our hearts, ponder them sydämissämme ja pohdiskelemme. And now we start our meditation. Ja aloitamme mietiskelymme by breathing white light lightly and in your own rhythm. Hengitämme kevyesti valkoista valoa omassa rytmissämme. We draw the light from the soul. Hengitämme tuon valon sieluistamme. And see all of your co-disciples in that light. Ja näe kaikki kanssaoppilaasi tässä valossa. Focusing on your own triangles, keskittäytyen omaan ja omiin kolmioihisi, and see your triangle members in that light as well. Näe nuo kaikki kolmion jäsenesi tässä valossa. And also the members of this group who is now present in that light. Ja myöskin ne tämän ryhmän jäsenet, jotka ovat nyt läsnä. We visualize powerful
flow of love and goodwill, passing between the members of our co-workers, triangle members, and in this group. Näemme voimallisen rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee kansatyöntekijöisi, kolmiojäsentäsi ja tämän ryhmän jäsenten kautta. Stage 1, vaihe 1. Now we have achieved intended quietness. Olemme saavuttaneet tarkoituksenmukaisen hiljaisuuden. And formulate in your mind clearly to yourself and in your own words the answers to the following questions. Ja muodosta nyt jälleen vastaukset näihin seuraaviin kysymyksiin mielessäsi selkeästi omin sanoin. 1. As a member of the new group of world servers, what is your specific and fixed intention at this moment? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi? Two, is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa? As far as you are permitted to know it, siinä määrin kun sinun on siitä sallittu tietää. Three, have I in my own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, sestä niiden palvelijoiden rinnalle, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön. Stage 2, vaihe 2. Now when we have answered these 3 questions in the light of the soul, let us say with emphasis, nyt vastattuamme näihin 3 kysymykseen sielumme valossa. Lausukaamme ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta.
And stage 3, vaihe 3. Let us visualize the world situation as best we can and in terms of our major world interests. Visualisoikaamme nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenemme, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksemme. And with what knowledge of world affairs you may possess, ja mitä tietoa sinulla maailman asioista tällä hetkellä on. Let us see the mass of men everywhere, glowing with a dim light. Nähkäämme ihmiskunnan ja ihmismassojen hehkuvan himmeä valoa. And now here and there, points of brighter light were the members of the new group of observers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä tällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen hitaasti virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us say the first stanza from the Great Invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God. Let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Palatkoon valo päälle maan. Let us now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt jälleen Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity,
Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Now reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Nyt mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Visualize him standing in the heart of your nation. Näe hänen seisomassa meidän kansakuntamme sydämessä. And reflect in your mind that we will meet in humanity. Ja pohdiskele ja näe mielessäsi, että olemme saavuttaneet ihmiskunnassa a measure of peace, tietyn määrän rauhaa. The principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs. Jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And that churches and political groups have begun to clean house. Ja että kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet puhdistaa omia tahojaan. Second stanza of the Great Invocation. Toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomuksesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. The third stanza, kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men. The purpose
which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And now we turn our minds towards the coming week. Nyt käännämme mielemme kohti tulevaa viikkoa. Consider practically what you could do. Pohdiskele niitä käytännön toimia, mitä voisit tehdä during the coming week, tulevalla viikolla, to further the preparations for the coming of the Christ, edistääksesi Kristuksen tulon valmistumista. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And determine how we will help in the preparations. Ja päätä kuinka autat valmistelutöissä. And write it down ja kirjaa se ylös. And we ponder on few minutes ja pohdiskelemme muutaman minuutin. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Visualize that we are standing at the feet of our great Lord. Näe, että olemme Kristuksen jalkojen juurissa. Let us commit ourselves, renewing our commitment in His name,
Omistautukaamme ja uudistakaamme jälleen omistautumisemme hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Visualize how we belong to his army, the front, which is now moving around the world. Näe, että kuulumme hänen armeijansa ja siihen etulinjamaan, joka kulkee ympäri planeetan. Preparing the ways of men, human beings, valmistaen ihmisten tietä for his appearance, hänen tulolleen ja hänen ilmestymiselleen. Let us now sound the Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Dedicating our threefold personality to the work of preparations. Omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. Thank you for your presence and participation. Kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And tomorrow is again the day when we are concentrating upon the dissipating the clamors in the world. Ja huomenna keskittäydymme ihmiskunnan harhojen hävittämiseen. That is a webinar and it is coming in English. Ja tämä on webinaari ja tulee englanniksi. We wish you beautiful Thursday. Toivotamme teille ihanaa torstaita. Or maybe some of you are going to sleep. Ehkä toiset teistä ovat menossa vasta nukkumaan. So good night for those. And let us meet again tomorrow. Tomorrow what is here in Europe. Ja tapaamisiin huomenna.
Lots of love, lots of gratitude, lots of blessings. Paljon rakkautta, kiitollisuutta ja siunauksia. Namaste from Finland. The rising heart of humanity will follow, will answer his call. We come from the star of David. We come from the star and crescent. We come from the cross uplifted. We will follow. We will follow. Follow, follow thee. The way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. The way which leads to glory, the truth revealing glory, the life that is the glory. Follow, follow me. We follow, follow thee. We come from the horse's rising flame, from the pathless path of the town. We come from thy brother Buddha's noble eightfold path, and uphold his fold.
with fire.